kokoonpano on vähän siitä muuttunut, mutta voisin sanoa, että meillä oli tosi hieno matka tänne, että oli tosi kiva ja kiva harjoitella tänne ja kivaa aikaa yhdessä. Ja nyt Veera voisi vaikka esitellä meidän bändin. Joo, eli tämä on toinen laulaja meistä, mä oon Veera. Sitten tässä mun vieressä on toinen laulaja Julia. Sitten tuolla soittaa pianoa Siiri. Tuossa bassoa Tiitus. Rummuissa meillä on Joona. Kitaraa soittaa Sonja.